peruskoulussa olin, niin nämä vähän vanhemmat kaverit sitten juttelivat, että hei, Coverhards on semmoinen kuin ammattikoulu, sieltä saa palkkaa. Koulunkäynnistä saa palkkaa, että hitsin vitsi, kun olisi äkkiä tämä 9. luokka loppu, niin heti kun 9. luokka loppui, niin mä pistin paperit vetää Coverhardin ammattikouluun ja kävin pääsykokeessa ja sinne sitten tjuu. Sitten kun sieltä luvattiin heti työpaikka suoraan tehtaalle, niin totta kai. 7-9 meni ammattikouluun sinne ja pari vuotta ammattikoulussa siinä nysväiltiin kaikkea siinä ammattikoululla. Ja toka vuonna päästiin harjoittelemaan tehtaalle jo pikkasen mitä vakansseja siellä. Ja se vaihteli päivästä päivään aina, että voi tapahtua mitä vaan. Senkka puhkee, pam, ja silloin tehtiin töitä. Rautakankeen lenti ja polttopilliä. Mä ehdin olla melkein 5 vuotta Coverhardissa. Se olisi tullut viime lokakuussa tasan 5 vuotta täyteen. Ja mä olin senkkamiehenä, se oli mun päätoiminen vakanssi. Sitten mä kesäisin olin valajana, sulattajana, niin tein näitä muita hommia kanssa. Eka astui ovesta sisään sinne, niin kyllä sitä aika heti tajusi, että tänne mä jään. Siellä on hyvä työilmapiiri aina ollut. Ja no ei se työ välttämättä helppoa ollut, mutta mieluisaa. Se oli ihan hauskaa työtä kanssa. Coverhard oli semmoinen pieni oma yhteisö. Kaikki tunsi toisensa ja kaikki aina moikkasi. Oltiin niin semmoinen, tultiin yöllä töihin ja lähdettiin aamulla pois ja semmoinen, että oltiin niin semmoinen ihan eri porukka. Siinä niin hyvin hitsautui yhteen kaikki, koko jengi tavallaan. Niin että. Vapaa-ajallakin paljon touhuttiin yhdessä ja tollain. Että kyllä se hyvä jengi oli ja niin kuin, se on yksi mitä kaipasi niiltä ajoilta. Aika vähän loppujen lopuksi tehtiin töitä. Siellä lätkittiin korttia ja juotiin kahvia ja pidettiin niin kuin, tapettiin aikaa. Sitten oli tämmöisiä päiviä, kun aamusta iltaan sai niin kuin, tehdä täysillä töitä. Ja, se oli tosi vaihtelevaa se työ. Ei ikinä oikein tiennyt mitä päivä tuo tullessaan, kun sinne meni. Se oli jotenkin vaan, niin voisiko sanoa äijä duunia. Ja olihan se paskasta hommaa ja kuumaa ja välillä toivoa, että ei olisikaan siellä töissä, mutta kyllä siellä oli se kuitenkin. Se on vaikea ehkä selittää, että mikä siinä oli, kun viehätti. Yksi ammattikoulun opettaja sai mut ylipuhuttua tähän Tammisaareen ruuvitehtaalle töihin. Et se jutteli mulle, että sulla on niin lyhyt työmatka, sä voit äkkiä mennä Fillarin duuniin siitä tuohon noin ruuvitehtaalle, että mene sinne, että hän soittaa sinne. Okei, mä menen sinne. Mä olin kuukauden päivät siellä, niin mä katsoin, että ei vitsi, tää ei ole mun homma. Et mä soitin sitten Coverhard, että onko mitään hommaa siellä, että mä tulen takaisin äkkiä. Selvä, piu. Seuraavana päivänä sanoin sitten pomolle tuolla ruuvitehtaalle, että se on nyt kaput finito, että mä lähden Coverhardin takaisin. Ai jaa, minkä takia? Kyllä palkka tulee lisää, mutta ei ole palkasta kiinni, että se on tästä ilmapiiristä kiinni, että adieu, sanoi ruottalainen. Senkan puhkeamisia tapahtuu aina silloin tällöin. Ja ehkä pahin, mikä mun aikana oli, mikä senkkaan liittyi, oli, että senkka puhkesi pohjasta valukoneen päällä. Niin, että sieltä tuli 50 tonnia sulaa terästä hallitsemattomasti. Et siinä oli aikamoinen rumba päällä. Mutta kyllä siitäkin säikähdyksellä loppujen lopuksi selvittiin. Mutta voi kuvitella, kun 50 tonnia sulla terästä valuu lattialle ja sä et voi tehdä mitään, että se loppuisi. Niin kyllä siinä oli hetki paniikki päällä ja ukot juoksi tasolla edestakaisin. Kun olette oltu samassa hommassa, niin katseella jo nähtiin, mitä toinen ajatteli, että teet toi. Ja pomot ei koskaan valittunut mistään meille ja kaikki sujui hyvin. Että tehtiin työt niin sillä hyvä ja se oli mun ala ihan. Mitähän se nyt selittäisi? Kyllä se niinku huomasi ihmisistä. Ja jotkut arvaskin, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan ja stressiä siellä alkoi näkyä. Ja ennen vanhaa pomot oli pomoja. Siis oikein nämä isot päälliköt oli päällikköjä. Ne piti lupauksen, kanto vastuun ja tällattiin näin. Tehtiin sitten vaikka 10 miljoonan euron tappiot, joku iso moka, niin kuin tehtiin tässä joku aika sitten. Ei se mitään, kyllä se tästä näin. Et silloin rupesi huomaamaan jo, että rupeaa luisumaan vähän niin kuin mikä suuntaa hommaa. Että kukaan ei ota vastuuta mistä, että annetaan rahaa vaan mennä.
Se oli se päivä, kun mä silloin heräsin. Mä olin laittanut kännykän äänettömälle. Ja kun mä sitä katoin sitten joskus päivällä, niin siinä oli, mä en nyt muista, 10 puheluita tullut ja viestejä ja kaikkia. Mä arvasin, että nyt on jotain tapahtunut. Sitten mä nappasin siitä ensimmäiselle kaverille ja soitin ja se sanoi heti, että konkurssissa ollaan. Ja no. Kyllä se siinä sitten aika tyhjä olo tuli, niin kuin silleen, että ihan tosi. Se kesti vähän aikaa kyllä tajuta. Kyllä se siitä sitten päivä kerrallaan alkoi olemaan. Me uskottiin kyllä kovasti, että se aukeaa uudestaan siinä vielä. Vai eipä tuo sitten auennut? Ei sitä voinut uskoa. Ei voinut kuvitella, kun teitä on totta, että mikähän tämä oikein tämä homma on. Se oli oikeastaan niin kuin täysi yllätys, että hetkinen, että voiko tämä loppua tähän näin. Kauan aikaa, niin kuin, kuukauden verran niin raksusin tältä hetkinen, että onko tosiaan nyt kaikki niin ohi. Kyllä se näköjään on. Sitten me käytiin tehtaalta hakemaan tavarat pois ja tämmöiset henkilökohtaiset tavarat. Ja se oli aika mielenkiintoista. Siellä oli kaikkialla hiljasta. Normaalisti kun tuotanto oli käynnissä, niin siellä oli semmoinen meteli, että ei sitä kuulu ja kaikkialla roisku terästä ja oli likaa ja paskaa ja pölyä. Nyt siellä oli ihan pystyi kuiskaa ja kuuli mitä toinen sanoi, kun oli toisella puolella tehdasta. Aika mielenkiintoista. Aavemainen tunnelma oli suoraan sanottuna. On mulla ikävä vielä coverharia. Kyllä päivittäin melkein ajattelee jotain muistoja tai tämmöistä sieltä. Kyllä se nyt oli niin hyvä paikka. Kyllä se on mielessä pysynyt vielä. On siinä hyviäkin puolia, että sieltä pääsi pois, sillä terveyshän oli vaarassa joka päivä. Siellä on niin paljon pölyä ja metallihiukkasia ja myrkkyä ilmassa. Tupakan polton mä onnistuin lopettaa sen jälkeen, kun mä sieltä lähdin. Se ei ole siellä ikinä onnistunut. Jotain positiivistakin kyllä tullut.